Moni kyselee, että miten sitä ihminen oikein voi tulla uskoon? No, ensinnäkin meidän ihmisten uskoontulokokemukset ja kertomukset, ne voi olla hyvinkin erilaisia, mutta niissä on se muutama semmoinen yhtenevä ja suorastaan luovuttamattoman tärkeä näkökohta. No ensinnäkin on se, että silloin kun nämä uskoasiat alkavat tavalla tai toisella kiinnostaa. Silloin kun sinä, joka sanot vielä tänä päivänä, että et ole uskossa, kun sinä törmäilet uskoviin ihmisiin ja kiinnostut heidän kertomuksistaan ja heidän elämästään, tai yleensäkin kiinnostut siitä, että mitä tämä elämä oikein on, mitä on kuoleman jälkeen, kuka on Jeesus, kuka on Jumala. Niin silloin olet jo aivan kuin kynnyksellä hyvään suuntaan menossa. Se on merkki siitä, näin ajattelen, että Jumala vetää sinua puoleensa. Raamattu sanoikin, että oikeastaan kukaan ei voi uskoon tulla ilman, että Isä, Jumala, häntä vetäisi yhteyteensä. No, mitenkäs siitä eteenpäin? Yksi tärkeä asia on tavalla tai toisella muodossa tai toisessa kuulla Jumalan sanaa, evankeliumin sanomaa Jeesuksesta Kristuksesta, siitä kuinka hän on meidän syntiemme sovittaja, kuinka hän kuoli Golgatan keskimmäisellä ristillä, kuinka hänet haudattiin, kuinka Jumala herätti hänet kuolleista ja kuinka Jumala otti hänet taivaaseen. Se on sitä perusasia. Raamattu sanoo, että Jeesus kuoli meidän syntiemme tähden ja uskomalla tähän Jeesukseen ihminen saa syntinsä anteeksi. Se on periaatteessa niin perin yksinkertaista. Ja vielä kun siellä Raamatussa sanotaan, että Jumala sanansa ja henkensä kautta synnyttää tämä usko meidän sisimpäämme. No, sitä asiaa uskoontuloa voisi lähestyä myös siltä kantilta parin kysymyksen kautta. Että uskotko sinä siihen, että Jeesus on Jumalan poika? No ensimmäinen kysymys. Ja jos vastaat ihan myönteisesti tuohon, niin seuraava kysymys voikin olla, uskotko sinä siihen, että Jeesus kuoli sinun syntiesi tähden? Ja jos vastaus on edelleen myönteinen, niin sitten päästäänkin jo kiitoksen puolelle. Se rukouksesi voi olla vaikka juuri tämä, että kiität Jumalaa pelastuksen lahjasta. Puhut Jumalalle siitä, kuinka koet olevasi syntinen ihminen ja tarvitset syntien anteeksi antamusta. Ja siinä rukouksessa sanot sitten tavalla tai toisella, että minä haluan uskoa Jeesuksen Kristukseen syntieni sovittajana. Haluan antaa koko elämäni, koko roskan, jos niin voi sanoa, Jumalan käsiin. Ja haluan lähteä elämään uskovaisena ihmisenä. Johanneksen evankeliumi siellä 3. luvussa puhutaan uudesti syntymisestä. Se on se, mitä tapahtuu uskoon tullessa. Omalla kohdallani, silloin 21-vuotiaana, tuo uudesti syntymisen ihme, se vaikutti ihan selkeästi joitakin asioita. Yksi oli se, että semmoiset asiat, mitkä olivat siihen asti vetäneet 20 nuorta miestä puoleensa vastustamattomalla voimalla, jotkut sellaiset asiat vain menettivät merkityksensä ja voimansa. Minun kohdalla esimerkiksi kaljottelu ja alkoholin käyttö loppui siihen. Ja toinen merkki oli se, että se uudesti syntyminen vaikutti sen, että minulle syntyi halu mennä sinne, missä oli toisiakin uskovia ihmisiä. Minulle syntyi halu ottaa selvää, että mitä siinä Raamatussa oikein sanotaan. Ja minulle syntyi halu rukoilla. Ja sillä tiellä tässä ollaan edelleenkin. Niinpä houkuttelen sinuakin tälle tielle. Rukoilemaan, etsimään ja löytämään. Kokemaan uudesti syntymisen, uuden elämän ihmeen. Syntien anteeksi antamuksen. Olehan rohkea. Etsi, niin sinä löydät. Oikein mukavaa päivänjatkoa sinulle. Moi.